rikos taivainen ja rauha sekoinen. On tosi joulu silloin, kun Jeesus läsnä on. Voi seimen lapsen äärellä on jo se, jolloin perheet ja jopa kokonaiset sukulaissukukunnat kokoontuvat yhteen joulua viettämään. Tähän suomalaiseen jouluperheen joulun viettoon kuuluu hyvin olennaisena osana jouluevankeliumin lukeminen. Ja senhän lukee tavallisesti perheen päällä. Tässä meillä on koolla tällainen pieni perhe ja perheen isänä Jorma Alopeu. Tämä jouluevankeliumi saa kehykset laulusta Jouluyö, juhlayö, päättynyt kaikon työ, tunnetuin ja ehkäpä kaunein joululaulu. Paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa.
katsomaan sitä, mitä on tapahtunut ja mitä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaen ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seinässä. Ja kun ne olivat nähneet tämän, ilmoittivat ja sen sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkisteli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet sen mukaan kuin heille oli puhuttu. Soitin, jota kutsumme aivan suomalaiseksi soittimeksi. Tämän jälkeen saamme kuulla kantelen soittoa, laulun Enkeli taivaan lausui näin, jonka tulee soittamaan meille Mr. Pennalo.
saimme kuulla suomalaista kansallissoitinta kannelta. Enkeli taivaan lausui näin. Kiitoksia, Mr. Pennanen. Seuraavaksi laulaa meille yksin laulun Aarno Vuotilainen, En etsi valtaa loistaa. Heijastimen katselija. Tämän jouluohjelman loppuosassa haluaisin sanoa sinulle muutaman sanan mielekkäästä joulun vietosta. Täällä Matteuksen jouluevankeliumista luku 2, jakeissa 1 ja 2 me löydämme joitakin mielekkäitä joulun viettäjiä. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, niin katso, tietäjiä tuli itäisiltä mailta Jerusalemiin. Ja he sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas, sillä me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Joulua voidaan viettää hyvin monella tavalla. Mutta sanoisin, että on vain yhdenlainen joulun vietto, jota voisimme sanoa mielekkääksi joulun vietoksi. Ja nämä Itämaan tietäjät, joista luimme Jumalan sanasta, he olivat mielekkäitä joulun viettäjiä. Ensinnäkin nämä tietäjät, he tiesivät, milloin Kristuksen piti syntymään, ja toiseksi, missä hänen piti syntymään. Meidän on vaikea sanoa, mistä he nämä tiedot saivat, mutta joka tapauksessa he tiesivät, milloin ja missä. Sanoisin, että todellinen joulu on siellä, missä ymmärretään Jeesuksen Kristuksen maailmaan tuloa. Oletko sinä kuulijani viisas joulun viettäjä, joka vietät joulua mielekkäästi?
Jos näin on, niin silloin sinä tiedät, että Jeesus Kristus ei tullut vain syntymään tähän maailmaan, vaan hän tuli sitä varten, että hän voisi syntyä sinun sydämessäsi. Ja tiedätkö milloin? Sen elämän aikana, minkä Jumala on sinulle antanut, Jeesus haluaisi syntyä sinun sydämessäsi. Se tarkoittaa sitä, että ellei Jeesus ole vielä sinun sydämessäsi, niin hän haluaisi tulla sinne juuri nyt. Juuri tänä jouluna. Ja niin kuin jo ilmi tuli, niin Jeesus haluaa syntyä ihmisen sydämeen. Ja luemme roomalaiskirjeen 9:8. Sana on sinua lähellä, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Se on se uskon sana, jota me saarnaamme. Tämä usko voi syntyä ja syttyä sinun sydämessäsi tänä jouluna. Sinä näet, mitä varten Jeesus tuli. Ja milloin hän tuli? Sanoisin, nyt on sinun hetkesi avata sydämesi Jeesukselle Kristukselle. Toiseksi nämä mielekkäät joulunviettäjät, he seurasivat sitä tähteä, minkä he kerran näkivät siellä Betlehemin taivaalla. Heissä sanotaan, ja katso tähti, jonka he olivat itäisillä mailla nähneet, kulki heidän edellään, kunnes tuli sen paikan kohdalle, jossa lapsi oli. Uskoisin, että Jumala on sinunkin elämääsi hyvin tarkkaan seuraillut. Jumalan silmä katselee ja näkee sinut, ja hän tahtoisi johtaa sinut siihen kohtaan, jossa sinäkin tulet tämän Jeesuksen luokse. Johanneksen evankeliumissa Jeesus itse sanoo näin, minä olen maailman valkeus. Ainoa todellinen valkeus tässä maailmassa on meidän vapahtajamme Jeesus Kristus. Hän ei tullut vain syntymään, olemaan, kuolemaan, vaan hän tuli valkeudeksi, ystäväni. Ja jos haluat viettää mielekkään joulun tänä jouluna, niin sinun on tultava tämän valkeuden sisäpuolelle. Ja tämä jumalallinen tähti tahtoo johtaa sinut Jeesuksen Kristuksen sisäiseen tuntemiseen. Mielekkääseen joulun viettoon kuuluu myöskin lahjat ja lahjojen ottaminen, vastaanottaminen ja lahjojen antaminen. Ja niinpä nämäkin tietäjät avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirraa. Minä oletan, että nämä tietäjät tullessaan Jeesuksen seimen ääreen, he toivat parasta, mitä he voivat tuoda. Mirhaa, kultaa ja suitsuketta. Kun sinä otat Jeesuksen vastaan omaan elämääsi, niin tiedätkö mitä? Sinäkin voit antaa vastalahjan. Ja paras vastalahja, minkä voit antaa hänelle, Jeesukselle Kristukselle, on annat oman itsesi. Toivoisin, että tänä jouluna sinun elämässäsi tapahtuisi tämä tosiasia, että sinä annat itsesi Jeesukselle. Se on parasta, mitä voit antaa. Sitten neljänneksi nämä mielekkäät joulunviettäjät, he lankesivat maahan ja he kumarsivat tätä Jeesuslasta. Tänä päivänä joulunvietossa on niin monenlaista touhua ja tohinaa. On ihmisiä, jotka jouluna kumartavat ehkäpä itselleen, pyörivät itsensä ympärillä ja kaikki mitä jouluna tapahtuu on minun ympärilläni. Jotkut ihmiset ovat kumartamassa tänä päivänä rahaa ja mammonaa. Joulu on heillä silloin, kun on rahaa ja kun on mammonaa. Sitten on myöskin sellaisia joulunviettäjiä, jotka viettävät sen oman kunnian ja maineen ympärille. Mutta todellinen joulu vietetään siellä, missä ihminen elämällään notkistaa ja kumartuu Jeesuksen Kristuksen eteen. Etkö sinä, ystäväni, tänä jouluna tahtoisi notkistaa elämääsi palvomaan häntä, ylistämään häntä ja kiittämään häntä? Se on todellista mielekästä joulunviettoa. Filippiläiskirjeessä 2:9 sanotaan näin. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimeen notkistuman, sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat,
ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Ystäväni, vietätkö tänä jouluna mielekkäästi omaa jouluaasi? Onko Jeesus Kristus sinulle henkilökohtainen ystävä, henkilökohtainen tuttava, sanoisinko? Tunnetko hänet? Onko sinun sydämessäsi Jeesuksen Kristuksen sisäinen tunteminen? Jos näin on, sinä tulet viettämään mielekkään joulun ja vietät sen hyvin viisaalla tavalla. Tahdon tässä lopuksi omasta ja myöskin jouluheijastin 77 puolesta toivottaa sinulle oikein hyvää joulua. Mutta sen tulet viettämään ainoastaan, jos seuraat näiden viisaiden Itämaan tietäjien joulun viettoa. Ja toivon, että sinä pääsisit tällaiseen joulun viettoon. Jumala sinua siunatkoon. Aamen. Ohjelman katselija. Olen iloinen, että olet ollut katsomassa ohjelmaamme tänä iltana ja toivon, että jouluheijastin 77 on tuonut sinun kotiisi todellista ja aitoa joulutunnelmaa. Tahdon ilmoittaa myöskin, että joulukirkko on Betania kirkolla jouluaamuna 25. päivä joulukuuta kello 8. Joulukirkko siis jouluaamuna kello 8 Betania kirkolla 59 Albert Street East. Olet sydämellisesti tervetullut joulusanoman ääreen. Seurakuntamme kuoro
ja lauluvoimat ovat mukana tässä joulukirkossa. Seuraava lähetyksemme tulee ensi perjantaina, ja se on uusinta lähetys tämän iltaisesta ohjelmastamme. Ehkäpä kerrot ystävällesi, joka ei saattanut olla ohjelmaamme tänä iltana näkemässä ja katsomassa. Täällä siis Jouluheijastin 77 toivottaa sinulle oikein hyvää joulua, ja kuulemiin. This is Lake Superior Cable 10, your community channel.